passi. Katsotaan näkyykö mitään. Menos ketun pillitykseen ja pulsar merkker LRFXP50 joukossa. Nähdään vähän tiedustella ja ei tässä mitään tota arvaton ottaa reppua selkään ja tuota niin pyssyä tietenkin. Mennään tommoselle peltosaarikkeelle. No joo, meni tää aamu kyllä ihan täysin pilalle. Näky kettuja kyllä. 4 kappalta. Ja nyt tuli niitä pillittelee, mutta ei ne tuu pillille. Ja no yksi ainakin näki mut, mutta tää toinen ei. Ei se nyt vain tuu. Ne 2 muuta oli niin huonossa paikkaa, ettei ei tota voi mennä oikeastaan kokeileenkaan, mutta no sitten hyvän aikaa aamun hämärää meni hukkaan, kun mulla tippui puhelin. Unohdin sen katolle ekan pillityssetin jälkeen ja auton katolle. Ja lähdin ajamaan ja muutaman kilometrin päässä kuului kopahdus. Mä muistin, että ei saatana, että se puhelin jäi sinne katolle. Ei mitään. Rupesin etsiä puhelinta ja varmaan seuraava puoli tuntia meni sitä etsiä. Se löytyi keskeltä tietä sitten näyttösäpäleinä. Vähän kyllä harmittaa. No niin. Tervetuloa ketunpillitykseen jälleen kerran. Nyt ollaan tämmöisellä isolla aukolla, niin kuin näkyy. Peltoa on siellä täällä. Varataan tässä vaiheessa ja kävellään tonne joku 100 metriä tonne päin passiin. Panoksena.
panoksena. Mä käytän tällä hetkellä Norman Ecostrikea 9,7 grammanen luoti. Mutta näihin pienpetotouhuihin mä ajattelin nostaa V-maksiakin. Pillitystä taas. Sama pelto. Vähän eri paikassa. Oletettu ketun tulosalta. Tuolla. Katsotaan. Kello on vähän yli 4 ja aurinko laskenut. Ja pian aletaan pillit. Joo, tosiaan ketun pillitystä tää ehtoo, tai no ei tässä nyt enää kuin semmonen reipas tunti, niin on jo pimiä, mutta en nyt ihan muista, että onko peräti ensimmäinen kerta, kun lumikelillä ollaan lumikamo päällä pillityshommis. Mulla on tää repoekstremen naruska puku ja nyt on pakkasta -4 ja katsotaan tuleeko kylmä vai ei. Toki mun kerros pukeutunutkin aika hyvin tänään, ettei varmaan tuu kylmä tossa kytiksä. Mulla on tää. Tikka T3X. Ja tosiaan pillikettu on niinku mietinnäs, että pillikettu on niinku kohde-eläin. No niin. Katsotaan tuleeko tänä iltana kettu pillille.
Yksi tyhjä reissu taas. Kyllä tota... Tää on haastavaa tää ketun pyynti, kun houkuttelemalla, kun ei oo ikinä varmuutta, että tuleeko vai ei. Tänään ei saatu minkäänmoisia havaintoja ketusta. Hirviä näkyy aika paljon, mutta kettua ei näkynyt, että on nyt kaksi tyhjää reissua nyt tällä pellolla, mihin on ollut eniten tilanteita, niin mä luulen, että seuraavaksi vaihdetaan paikkaa eri paikkaan. Kuinka sattuukaan, justiin H-hetkellä niin joku tuolla käveli. Joku tuo kävelyä ja se meni tämä ilta tässä. No niin, morjesta. Kettukytiksellä ajattelin lähteä. Se on 24. tammikuuta. Pulsarin merkkerit joukkoon ja kettupillejäkin. Aikamoinen nippu jo löytyy. Ja tota, katsotaan. Rupee ketun kiima aika pikkuhiljaa olemaan. Lähdetään kokeilemaan. Hanke ei ehkä vielä kanna kettua, mutta katsotaan, onko valikoituu passipaikaksi. Ei muuta. Toivottakaa onnea ja menestystä. Eilen ei tullut pillityshommista yhtään mitään, että siellä tota, niin oli niin kova sumu ja pilvisyys. Ei kuutamo näyttäytynyt ollenkaan, mutta nyt se möllättää vähän paremmin mitä eilen ja nyt lähdetään koittaa. Kello on 9 illalla, torstaipäivä 25.1. Ja tota, nyt mä lähden ja mulla on aika kovat odotukset tältä ilta. No joo. Kello on 11:30. 11:30 yöllä ja aika nätisti näkee. Nyt mennään illan setille numero 3. Äärimmäisen tyhjiä reissuja ollut, että ei oo kettuhavantoja, ei yhtäkään. Mä luulen, että suurin syy tähän, miksi ei näy kettuja, on se, että täällä ei pääse hiljaa menemään. Pakkanen, kova hanki, narskuu ketun korvas varmaan. Varmaan tota ihan kilometrit olokulla, niin ei ihmekään. Mutta hieno on yö. Tota niin, nyt näkee tosi hyviä. Kiikari läpi lähes niinku päivällä. Harmi vaan, kun kohdeelukkaa jo näkyy. Ja pillit meinaa vetää tukkoon.
pillit vetää tukkoon, että pakkanen koko aika kiristyy. Tällä hetkellä on pakkasta reilu 10, 4 astetta oli kun lähdin. Mut hieno kirkas ehto tuli. Aluksi oli sumua, mutta kyllä se siitä kirkastui. No niin, hyvää iltaa. Kuusia möllyttää taustalla aika komiasti. Toinen ilta eilen oltiin pillittäs kettua. Ilta 9:stä yö 2:een ei mitään havaintoja. Katsotaan, olisiko tänään. Mä oon putsannut reeserossin, se vähän takkuuli eilen ja jääty herkästi. Mä pesin sen, kun se oli vähän likainen ja nyt se soi kyllä yllättävän hyvin. Ja opettelin vaan uusia pillitystaktiikoita näillä pilleillä tämän päivän aikana. Ja ketun haukkupilliä reenattu lujaa, jos sattuisi kettu haukkua. Ei mitään, lähdetään tuon lähipellolle ensin kokeilla. Heijakka, siinä oli yksi tilanne. Tai ei mikään tilanne ollut, mutta tapahtumia. Menin tänne toiselle setille ja piteli siinä sitten hiljaista hetkeä vielä, ennen kuin aloitin pillittää, niin 2, mahdollisesti 3 kettua arviolta alle kilometrin päässä huuteli eri puolella toisillensa ja noin niinku ylätuulessa ja mä olin niinku alatuulessa sitten itse ja elikkä kettujen ääni kuulu muuhun katsottuna vastatuulesta ja mä yritin sitten haukkupillillä siihen vetää haukkua. Pari kertaa ne vastas, kunnes kuutamo meni aivan pilveen, rupesi tuulemaan ihan täysillä. Että ei kuullut edes omia ajatuksiansa ja se tilanne niinku suli siinä sitten. Joo, mä tulin taas kettua pillittään. Aika kova tuuli, mutta katsotaan. Mä tulin tänne nyminä, ketut haukkuu toissapäivänä. Ja täällä on ihan tuoreet jäljet. Isoon korliketun jäljet mahdollisesti. Mulla on nyt ekaa kertaa kivääriski tää Tactacamin 6.0 kamera. Ja jälleen yksi tyhjä reissu lisää. Kokeillaan iltapistoja. Saako blade piippua? Katsotaan. Passi pitää päästä mahdollisimman hiljaa. Mun passi on tuolla noin. Äärimmäisen vaikea tulla kytikselle. Ei päässy hiljaa tulemaan. No niin, oikein hyvää. Hyvää talvista päivää. Aika kylmää sellaista. Ketun pillityssä taas vuoros ja varmaan 150. tunti lähtee tänään käyntiin, kun ollaan pillittäis. Lokakuussa asti lukemattomia tyhjiä reissuja. Mutta nyt mä menen sellaiselle paikalle, missä aika varmasti kettu on lähettyvillä. Katsotaan, että saadaanko se tulee pillille. Valosan aikaa vielä tänäkin ampua.
kuuteen asti näkenyt ampua ja kello on nyt 20:40. Se on riistakamerassa käynyt säännöllisesti se kettu. Se on käynyt siinä vähän vaille 6. Aikaisin taitaa olla 5:50, mitä se on riistakamerassa käynyt. Ja sitten siitä eteenpäin ehtoolle. Mutta katsotaan. Täyden kuun aikaan tietysti se voisi saada helpommin, mutta katsotaan onnistaisiko tänään. Pelipaikoilla ollaan ja katsotaan, että tuleeko kettu. No niin. Tää oli ihan käsittämättömän vaikea laji tää ketunpillytys. Voi hyvänen aika. Eilen tuli kettu. Eilen tuli kettu pillille suoraan alatuulesta 30 metristä. Yhtäkkiä nousi ojan pohjalta peltoon ja mä ajattelin, että jaha, mitäs nyt, ja käsi tuelta ajattelin, että kopastaa siitä kettu. Tarttu aseihina kolmijalka kaatui ja kettu lähti menemään 200 toiseen suuntaan ja siihen niin sitten laukauksia ohi. Samalle pellolle menin nytten ja kettu tuli tää oli eilen tää ampuminen ja nyt menin samalle pellolle. Kettu tuli sitten 2 minuutin pillityksen jälkeen Reese Rossia pillitin ja ihan suoraan kopiksi. No sainko kettua? En saanut. Ensinnäkin mun kädet tärisi ihan saatanasti siinä tilanteessa. Ja just kun oli ristikko rinnas, niin romahti penkki hangen läpi. Kettu läks menee. Tää ei voi olla enää mahdollista. Mä en juman kautta käsitä, kuinka tää on tällaista. Nyt on päässyt ampumaan muutaman kerran jo ohi tässä kevään aikana. Ketusta. Rupee sieltä spillitys onnistuu, mutta tää ei oo helppo laji, ei. Ja tervetuloa matkaan. Ketun pillitysreissu osa 57 varmaan. Toisen seuran alueelle tänään. Ja sitten jos ehtii, niin mä ajelen sitä vielä toiselle seuran alueelle. Molempiin paikkoihin minun on kettu tullut jo pillille kertaalleen. Toisessa paikkaa on 2 kertaa. Eli viime reissulla kettu saatiin pillille, Reese Rossille. Päästiin ampuun ohi. Nyt on 3 kertaa päässyt ampuun tän kevään aikana kettua ohi. Että nyt on kyllä huono tuuri ja ketulla on ollut hyvä tuuri. Että 3 kertaa päässyt ampumahan. Hätiköityjä laukauksia ollut. Syke ollut niin tappis, ei ole pystynyt keskittyä, mutta nyt niin ja 2 niistä on ollut käsituelta ja 3 oli vähän huonolta tuelta, mutta tänään paikataan tilanne.
Jesus! Me saatiin kettu. Me jumalauta saatiin kettu. Me jumalauta saatiin kettu. Voi jumala. Elämäni ensimmäinen pillikettu. Se on tosi asia, tai ainakin niin mä luulen. Se sen verran läsähti, että kyllä raadon täytyy tuo olla. Mennään kattoon. Ei s***a. Mua jännittää mennä tonne. Nyt jos se lähtis tosta liikenteeseen vie toi kettu, niin katsotaan niin. Kusiset paikat olis, kun mulla on kivääri seljäs, mutta täällä se on. Mun ensimmäinen kettu. Voi jumalauta. Se on siinä. Siinä on mun ensimmäinen pillikettu. Voi jumala. Se on siinä. Se on jumala. Tässä sitä ollaan. Tän eteen on tehty töitä satoja tunteja tällä kaudella ja mä sanon. Oi herra jumala. Tätä ei meinaa uskoa toreksikaan. Mä oon yrittänyt kettua pillille tästä siitä asti, kun mä kiväärin sain hankittua viime vuonna syyskuussa, ja siitä lähtien tullut aika ahkerasti kettua pillitettyä, ja on tullut paljon reissuja, minä on ollut tilanteita, sitten on ollut todella paljon tyhjiä reissuja, ja nyt sitten kävi tuuri ja sain ketu. On ollut siis satoja tunteja varmastikin yhteensä tällä kaudella, niin kuin syyskuussa tähän maaliskuun loppuun asti, ja nyt mä sen ketun sain. Mä oon tätä kettua ennen 3 kertaa ampunut kettua kohti, kun on tullut pillille ja on aina mennyt ohitte. Mä oon 2 kertaa ampunut käsituelta ohitte. Sitten mä oon ampunut 1 kerran tuelta ohitte tai suoraan kettuun, mutta VMAX kuula osui ensin risuun ja se meni siinä sitten homma seis, mutta nyt tämä kettu tuli mulla on niinku alatuuli oli niinku sivuviistos oikealla, niin kettu tuli suoraan tuolta edestä. Mä näin sen yli kilometristä sen ketun, kun se tuli peltoon ja lähti meneen peltoon. Sitten se lähti meneen tuo semmoista peltotietä. Mä olin jo aloittanut pillityksiä ja pillitellyt joku 10 minuuttia, ja sitten mä sain sen ketun tulemahan tieltä niinku pellolle, ja sitten se kettu rupes vihdoinkin tulemaan kohti ja syke rupes nousemaan. Mä yritin hakea hiljaa ampuma-asentoa parempaa monta kertaa, ja en mukamas sitä saanut kunnolla, mutta sitten tää kettu lähti tulemaan tätä ojan vierustaa ja ihan kunnolla sellaista laukkaa lähti tulemaan, ja mä odotin, että kettu on jossain 80 metris. Mulla oli se hyvin ristikos koko ajan. Ja sitten mä vihelsin. Ja muutaman kerran vihelsin ja kettu ei kuulu. Ja sitten se kuuli.
pysähtyi kattomaan. Mä lähetin rauhallisen puristuksen heti matkaan ja läsähti. Voi jumala, se tunne siinä kohtaa. Tässä sitä nyt on ensimmäinen pillikettu kiväärillä. Voi hyvänen aika, mä en olisi uskon, että tämä ilta päättyy kaatohon. Yes. Tätä on yritetty. Thank you.
Saatiin kettu taas. Voi jumalauta. Me saatiin kettu ensimmäinen setti. 100 metriä näköjään matkaa ainakin. Tää oikein trackerista kattoo, että paljonko oli matkaa. Enpä ois heti uskon, että tänäänkin saadaan kettu. Semmonen tilanne, että mä tulin tähän peltoon. Mun ylätuuli passis ja mä näin ketun 400 metrissä. Ja rupasin pillittää ensin reeserossilla. Ei mitään vaikutusta, se katteli tänne päin, mutta jatkoi. Jatko touhuansa ja sitten jänisrääkyä koitin tällä reesen foksinaattorin ketuhaukkupillillä. Ei mitään vaikutusta. Sitten heti perähän vaihdoin tähän huuliharppuvisleen. Sitten rupas kettu tulee kohti ja sai tälle kamerallekin. Nyt on. Yes! Mä en siis ehtinyt laittaa edes passi jakkaraan. Mä en istunut. Mä olin polovellani koko s**nan ajan. Nyt lähdetään kattoo. Minkälainen möllikkä siellä on. Voi jumalata. No niin, tuli ammuttua siinä pillikettu taas ja aivan uskomaton tuuri kyllä. Tilannehan meni näin, että menin ensimmäiselle setille ja paikka oli mielessä. Mä menin sellaisen pikku saarekkeeseen, mikä on peltojen keskellä. Lyhkäiset välit mettään, ehkä joku 80 metriä sivu ja keskellä oli semmonen saareke ja suoraan eteen sitten näkyy yli kilometriä. Ja sitten mä pääsin siihen, rupesin kattelemaan vähän paikkaa. Havahdun, kun kettu menee 400–500 metrissä peltoa pitkin ja ei siinä mitään. Mulla oli tää passijakkara, tää näin. Heitin tän vaan jalalle sivuun. Sitten yritin tätä ampumatukea saada kauan aikaa kohdallensa, että mä näen sen ketun koko ajan ristikos. Ja siinä meni oma aikansa, kun mä taiteilin ja kuulu jatkuva ääni tosta tuesta. Rasahteli tää kova hanki alla ja kettu aina kääntyi kattomahan. Ja onneksi mulla oli seljän takana tavaraa, niin mä en varmaan erottunut sieltä sitten. Ja kettu ei sillä lailla välittänyt. Mä rupesin pillittämään ensin reeserossilla tätä näkökettua. Se aina katto välillä mua ja mä olin koko ajan polvillani, niin ampumatuki sinne päin heilui ihan saatanasti, kun ei saanut kunnon tukea. Ja sitten meni välillä korpohon ja olin näin. Ja mä en tiedä, oliko mä sitten lopuksi polvillani niin näin vai näin. Mutta joka tapauksessa. Ja pillitin siinä. Ei välittänyt reeserossista. Tein pieneläimen hätähuutoa heti ja linnun hätähuutoa ja supersarjaa sekaasin. Kettu aina kääntyi katsomaan ja jatkoi sitten omia touhujansa. Sitten mä vaihdoin tähän reesen foksinaattorin ketunhaukkupilli. Täällä saa tehtyä pieneläimen hätähuutoakin ja se kattoi tätäkin aina välillä ja sitten teki omiansa. No, sitten mä ajattelin, että mitähän nyt vielä ja kokeilin tätä pilliä. Tää on kans vähän niinku reeserossi. Ja ei välittänyt siitäkään, sano katto. Mut sitten mä otin tää harppuvistelen ja juman kautta, kun se kuuli ekan piippauksen, se nousi kattomaan ja ihan täysiä rupesi tuleen kohti. Mulla oli tää kamera sitten ja mä yritin välillä sitä kattoa, että kettu on kameras. Ja kyllä se vaan juman kautta lopuksi tuli niin, että sain ammuttua, se tuli ihan kopiksi. Ja hemmeti hienosti meni eka setti. Mä olin nyt täällä toisella setillä, niin pillitin aikani, niin kettu rupesi haukkumaan tuolla. Tässä meni aika tuoreet jäljet, niin kettu rupesi haukkumaan tuolla nevalla. Että siellä on sitten seuraavan illan kohore odottamassa. Se vasta oli muutama kerran, kun mä haukuin tällä, mutta tein muutama virhe haukahdoksen tällä, niin ei kuulunut sitten enää mitään. Ja aikani kyllä odottelin, että tuleeko se jostain näkyviin, mutta ei tullut. Että haukku meni vähän niin kuin kauemmas sitten. Mutta ei mitään.
Saatiin tältä illalta hieno kettu. Hienosti meni tää ehto.